Vanhan Vaasan sairaalassa hoidetaan syyntakeettomana rikoksen tehneitä potilaita ja muita, joiden hoito on erityisen vaativaa tai vaarallista. Kaikkiaan täällä on potilaita yli 150, heistä 30 on naisia. Sairaalan potilaista noin 60%, eli noin 90, on oikeuspsykiatrisia. Se tarkoittaa sitä, että he ovat syyllistyneet rikokseen ja heidät on todettu syyntakeettomiksi. Noin 1/4 heistä on tehnyt henkirikoksen. Suurimmalla osalla on taustalla muu vakava väkivaltarikos. Pieni joukko potilaista on syyllistynyt seksuaalirikokseen tai tuhopolttoon. Loput potilaat ovat vaarallisia tai vaikeahoitoisia, joiden hoitoon liittyy erityisiä haasteita. Vaikeudet liittyvät esimerkiksi potilaan väkivaltaiseen käyttäytymiseen tai itsetuhoisuuteen. Lisäksi sairaalassa on muutamia potilaita, jotka on vapautettu vankilasta hoitoon, kun he ovat sairastuneet psyykkiseen sairauteen vankeusaikana. Jos ihminen on vaikkapa murhannut jonkun ja hänet todetaan syyntakeettomaksi ja määrätään hoitoon, niin voiko he olla täällä vaikka koko loppuelämän? No periaatteessa voi, mutta lähtökohtaisesti ei ole ajatus, että tämä olisi kenenkään niin kuin loppuelämän paikka, vaan Suomen lainsäädäntö menee sillä lailla, että sehän ei, niin kuin oikeus ei tuomitse hoitoa Suomessa niin kuin monessa muussa maassa, vaan että meillä siirrytään sitten mielenterveyslain alle. Ja meidän tehtävänä on sitten säännöllisesti, niin kuin oikeuspsykiatristen potilaiden kohdalla, niin puolen vuoden välein arvioida, että täyttyykö ne tahdosta riippumattoman hoidon kriteerit. Ja se hoito jatkuu niin kauan, kun ne kriteerit sitten täyttyy. Eli käytännössä voidaan puhua kuukausista 10 vuosiin ja kaikkea siltä väliltä, että keskimääräinen hoitoaika on varmaan siellä 6 ja 8 vuoden välillä täällä meillä. Mutta että on joitakin semmoisia ultrapitkiä hoitoja, jotka on sitten 10 vuosia ja sitten on myös tämmöisiä lyhyempiä. Ultrapitkissä hoidoissa, jotka kestävät jopa 10 vuosia, on vain kourallinen potilaita. On niitäkin yksittäisiä potilaita, jotka sitten syyllistyy johonkin uuteen rikokseen ja päätyy sitten uuteen mielentilaan ja näin. Tai sitten on myös sellaisia, jotka tulee sitten ehkä tämmöisellä vaikeahoitoisella statuksella sitten, eli eivät ole syyllistyneet sillä lailla, mutta että siellä tulee sen tyyppisiä haasteita, että päätetään lähettää sitten takaisin. Potilaiden kirjo on valtavan laaja. Valtaosa on nuorehkoja ja keski-ikäisiä miehiä. Lähtökohtaisesti meillä kaikilla potilailla on psykoosisairaus ja skitsofrenia on se tyypillinen, mikä meillä on. Paranoidinen skitsofrenia, erilaistumaton skitsofrenia, tämän tyyppiset. Ja usein siinä on sitten myös on tämmöistä niin kuin ehkä persoonallisuudessa saattaa olla tämmöistä antisosiaalisuutta tai epävakautta. Monella on päihdeongelmaa ja näin, mutta että on sitten harvinaisempia on nämä kaksisuuntaiset mielialahäiriöt tai psykoottiset depressiot ja tämän tyyppiset. Vanhan Vaasan sairaala on Niuvanniemen ohella Suomen vaativinta hoitoa tarjoava paikka mielenterveysongelmista kärsiville potilaille. Tavallaan tänne kun lähetetään, niin meillä ei ole enää mihin lähettää. Eli meidän tavallaan tehtävänä on sitten keksiä, että mitenkä tästä asiasta, miten tämän ihmisen kanssa päästään eteenpäin. Eli meillä on hyvin tämmöinen kokonaisvaltainen hoitoote. Siihen kuuluu psykiatrinen hoito, mutta että siihen kuuluu myös somaattinen hoito, siihen kuuluu tämä sosiaalisen puolen selvittely, tarvittaisiin vaikka ammatillinen kuntoutus ja tämmöiset. Meillä on iso ryhmä ammattilaisia, jotka on niin kuin tähän kuntouttavaan toimintaan. Meillä on vähän enemmän aikaa tässä kun tavanomaiset hoitojaksot psykiatrialla taitaa olla siinä muutaman viikon. Tehdään riskinarviota, me selvitetään hyvin perusteellisesti ne ihmisten taustat ja riskitekijät ja syyt, että joskus niin kuin ajatellaan, että te vaan ymmärrätte siellä ihmisiä. Ja mä oon siinä sanonut aina, että se ymmärtäminen ja hyväksyminen on niin kuin 2 eri asiaa. Eli me ei tietenkään niin kuin hyväksytä sitä, että ihmiset syyllistyy väkivaltaan, tekee pahoja asioita, mutta että on äärettömän tärkeää ymmärtää, että minkä takia. Ja silloin me päästään niin kuin niihin syihin. Meiltä jatkohoitoon siirtyminen on sitten tämmöistä saattaen vaihda, että potilas siirtyy sitten joko sinne kotikunnan sairaalaan jatkohoitoon ja sieltä eteenpäin, tai sitten jos hän siirtyy meiltä avohoitoon, niin se on hyvin suunnitelmallista ja selkeää.
Vanhan Vaasan sairaalassa on 8 osastoa, joista 7 on suljettuja ja 1 on avo-osasto. Ne suljetuimmat osastot on sillä lailla, siellä on mietitty niin kuin erilaisia turvallisuusasioita ja meillä on esimerkiksi yhden hengen huoneet on kaikilla. Se on vahvemmin resurssoitu niin kuin henkilökunnan puolesta. Meillä on omat kävelypihat esimerkiksi. Kaikki suljettujen osastojen potilaat eivät saa ulkoilla vapaasti tai liikkua yksin. Osaston ovet ovat lukossa ja potilaat ulkoilevat pihalla, jota ympäröi aidat. On tosi paljon potilaita, jotka ovat vaarallisia tietyissä tilanteessa. Eli silloin, kun he ovat asianmukaisella hoidolla, eivät käytä päihteitä, jotakin näin, niin he voivat olla kyllä kevyemmälläkin osastolla, mutta että se vaara tulee sitten siitä, jos se tauti aktivoituu ja tulee päihtekäyttöä ja hakeutumista rikollisiin porukoihin ja muuta tämmöistä näin. Sairaalassa tapahtuu vaaratilanteita melko harvakseltaan, koska henkilökunta tuntee hyvin potilaat ja näiden tavat toimia. Potilaita hoitaa iso joukko ammattilaisia, lääkäreitä, sairaanhoitajia, toiminnan ohjaajia, psykologeja ja sosiaalityöntekijöitä. Kaiken keskiössä on kuitenkin potilas itse ja hänen halunsa helpottaa omaa oloaan ja ottaa hoitoa vastaan. Tahdosta riippumaton, eli se ei tarkoita samaa kuin pakko, vaan että se mielipidehän saattaa muuttua potilaalla niin kuin nopeastikin, että yhtenä hetkenä hän ajattelee, että hän tarvitsee hoitoa ja näin, mutta sitten jos tulee vaikka se päihdehimo tai joku tämmöinen, niin sitten tuleekin se, että mä haluankin täältä pois. Eli useinhan se on niin kuin vaihteleva se oma motivaatio. Joskus harvoin potilaita täytyy rauhoittaa lepositeitä käyttämällä. Tyypillisin syy niiden käyttämiseen on riski siitä, että potilas yrittää vakavasti vahingoittaa itseään. Eristyshuone, niin sitä me tarvitaan joidenkin potilaiden kohdalla, jotka se on ehkä enemmän sitten sitä, että joka tämmöinen niin kuin ulospäin kohdistuva väkivalta henkilökuntaan tai toisiin potilaisiin tai ympäristöön. Että niitä tilanteita on meillä jatkuvasti joitakin potilaita on, ja ne voi olla pitempiä tai lyhyempiä jaksoja sitten. Kuinka pitkään ihmistä voi pitää eristyksessä? No, se arvioidaan niin kuin joka päivä se tilanne että niin. Mutta tavallaan voisi olla siellä vaikka viikkoja tai voi olla. Siellä eristyksessä käydään niin kuin puolen tunnin välein vähintään niin kuin tarkastamassa se tilanne ja keskustellaan ja tosiaan lääkäri käy sen säännöllisesti arvioimassa. Kohdistuuko tämmöiset uhka- ja vaaratilanteet enemmänkin niin kuin henkilökuntaan kuin toisia potilaita kohtaan? No kyllä se enemmän henkilökuntaa kohtaa on. Tämä esimerkiksi, että potilailla on omat huoneet, niin se rauhoittaa sitä tilannetta, kun ei ole esimerkiksi sitä toista siinä samassa huoneessa. Vanhan Vaasan sairaalassa tehdään vuosittain noin 25 mielentilatutkimusta rikoksista syytetyille. Tutkimukseen päädytään oikeuden määräyksestä. Se mielentilatutkimuksen suorittava lääkäri, niin hän toimii niin kuin oikeuden asiantuntijatodistajan roolissa. Eli se mielentilatutkimus ei ole hoitojakso eikä hoitosuhde, vaan se on nimenomaan tämmöinen objektiivinen tutkimusjakso. Sitten siinä on semmoinen tutkimustiimi, eli on tutkiva lääkäri, 1 tai 2 riippuen tämän tutkijan kokeneisuudesta. Sitten siinä on psykologi, siinä on sosiaalityöntekijä, siinä on sairaanhoitaja ja tarvittaessa sitten konsultoidaan myös muita asiantuntijoita, jos tarvitaan. Eli se on tämmöinen iso työryhmä, joka on. Me saadaan lain perusteella hankkia tänne valtava määrä tietoa, eli erilaista saadaan terveyskeskuksista, sairaaloista, saadaan sosiaalipuolen asiakirjoja, saadaan vankilaa, kouluun. Eli meillä on valtava määrä asiakirjatietoa, eli parhaassa tapauksessa niin kuin neuvolakortista lähtien niin kuin tämän ihmisen historia. Ja sitten jos se tutkittava antaa luvan, niin voidaan sitten pyytää esimerkiksi omaisilta tietoa. Näiden tietojen lisäksi tutkimustiimillä on käytössään oikeudenkäyntiasiakirjat. Lisäksi tutkittavaa itseään haastatellaan ja testataan psykologisesti. Mielentilatutkimuksen tekemiseen varataan lakiin perustuen 2 kuukautta aikaa. Tutkimuksessa on vaikea huijata syyntakeettomuutta tai yrittää peitellä sitä. Sä oot 24/7, 2 kuukautta ihmisten silmien alla, jotka ovat tottuneet tätä työtä tekemään, jotka ovat kokeneita. Ja aina joku yrittää ja
Mutta se on ehkä yllättävää, että yleensä ne meidän simuloivat tutkittavat on niitä, jotka ovat sairaita ja he esiintyisivät terveenä. Eli se on niinku se tyypillinen, että on kyllä äärimmäisen harvinaista, että syyntakeettomuutta pyrittäisiin esittämään. Jos tulee vankeustuomio, niin sä tiedät minä päivänä se tuomio loppuu. Mutta että sitten taas psykiatrinen hoito, niin se jatkuu sen aikaa, kun se jatkuu. Että se on... Eli periaatteessa ihminen menee mieluummin vankilaan kuin sairaalaan? No sekin riippuu, mutta että on toki niitä psykoosisairaita ihmisiä, jotka ymmärtää tilanteensa ja ymmärtävät, että nimenomaan heidän etunsa on olla hoidossa. Jos ihminen todetaan alentuneesti syyntakeiseksi, on oikeuden tuomarin asia päättää, huomioidaanko sitä tuomiossa. Syyntakeisuuden toteamisessa oleellista tietoa on se, mitä saadaan selville varsinaisesta rikoksentekohetkestä. Jos ollaan tilanteessa, että siinä on silminnäkijöitä, sinne tulee heti poliisia, ambulanssia, saadaan niin kuin heti paljon tietoa sen ihmisen tilasta ja viedään sitten vaikka johonkin arvioitavaksi ja jos siinä selviää heti, että tämä on aivan sekava ja puhuu psykoottisia ja näin, niin se on niin kuin helpompi tilanne, kun sitten taas voi olla sellaisia tilanteita, että joku pimeä rikos ja sitten vaikka se selviää vasta 2 vuoden päästä ja siitä teosta on jo kulunut tosi paljon aikaa, niin se asettaa niin kuin haasteita siihen, että kuinka paljon meillä on tietoa siitä, koska siitä rikoksen tekohetkestä pelkästäänhän me ei nojata siihen, mitä se henkilö kertoo, vaan meillä on sitten sitä, niin kuin sen kertomuksen ympärille on sitten sitä muuta tietoa. Syyntakeettomuus ja hoidon tarve ovat eri asioita. Mielentilatutkimuksessa otetaan kantaa henkilön syyntakeisuuteen ja tahdosta riippumattoman hoidon tarpeeseen tutkimuksen päättyessä. Joskus harvoin käy niinkin, että henkilön todetaan olleen syyntakeeton rikosta tehdessään, mutta mielentilatutkimuksen jälkeen hän ei ole enää tahdosta riippumattoman hoidon tarpeessa. Miten sä näet ammattilaisena, kun aika ajoin puhutaan siitä, että tuolla kadulla ja vapaana kulkee niin sanottuja avopotilaita, jotka on tämmöinen tikittävä aikapommi ja välillähän se sitten syyllistyykin siellä rikoksiin, että onko meillä semmoinen ongelma, että on liikaa ihmisiä tuolla, joiden pitäisi ehkä olla sit hoidossa tai ainakin niin kuin paremmassa valvotussa hoidossa. No kyllä varmaan osatotuus on tämäkin. 70-luvulla meillä on ollut yli 20 000 psykiatrista laitospaikkaa. No kukaan ei haikaile niitä aikoja, mutta että nyt ollaan siellä noin 2700 sairaalahoitopaikkaa. Sairaalahoidot on hyvin lyhkäisiä ja ne ei aina kaikissa tilanteissa riitä. Avohoitoon sitoutuminen voi olla puutteellista ja että miten niitä tarpeenmukaisia palveluja on saatavilla. Mä uskon ja tiedän, että siellä ihmiset ihan varmasti parhaansa tekee niillä resursseilla, mitä niin kuin on. Osa potilaista ei ehkä halua sellaista hoitoa, mitä he tarvittis. Voidaanko ihmistä pitää täällä ihan vaan niin kuin vaarallisuuden perusteella? Siis, ei. Mun urani aikana oli sellainen potilas, joka oli kai 40 vuotta ja omasta toivomuksestaan ja omaisten toivomuksestaan sai sitten vielä saattohoidon täällä meillä, että niin hän oli sitten ihan loppuun asti.